Moi taas kaikki. Tässä on taas Korelilta uusi video. Ja tämä video käsittelee siis Dark Blood Storm Kingia, eli uutta klassia, joka tuli viime viikolla perjantaina tai perjantain ja lauantain välisenä yönä. Ja ihan ensimmäisenä haluan näyttää teille minun hienon Etherstorm Rank 10, jonka hankin viime viikolla. Aivan, tänään on siis. Tiedätte kyllä mikä päivä. No mutta sillä ei ole mitään merkitystä. Eli viime viikolla hankein. Mutta mennäänpä sitten suoraan tähän Dark Blood Storm Kingiin. Eli todellakin kyseessä on erittäin hyvä klassi. Omasta mielestäni aika monenkin mielestä. Klassi saattaa olla hieman OP. Mutta minun mielestäni se on hyvä klassi, koska se vaatii vähän pientä taitoa ja sillä ei pärjää, jos spämmii vain yhtä skilliä. Elikäs, ensinnäkin Storm Kingillähän on siis sellainen, että sen autoatakkiin vaikuttaa toi mikä se oli? Intellekti, eli tämä. Sitä enemmän sulla on tätä, sitä isompi sun autoatakki on. Ja se on tässä klassissa, se on sitten vähän niinku uniikkia. Muussa klassissa sellaista siis ei ole. Täällä on kaksinkertainen autoatakki suunnilleen. Tähän on siis 100-prosenttinen caster klassi, eli kaikki tän skillit pitäisi olla niin kuin magikaalia. Mukaan lukien tietysti autoatakki, joka näyttää olevan fysikaalinen, mutta se kyllä on varmaan tarkoitettu magikaaliksi. Vaikka kuitenkin tämä ei ole mikään ranged hyökkäys. Nyt näytän teille sen, että mitä täällä tarkoitetaan tällä, että tämä autoatakki on voimakkaampi. Ja näette sen tässä, kun näytän sen. Katsokaa damage 268. Tuollainen crit. Näette ton damagen. Hienoa. Nyt näette myös tän tässä. 115-141. Tämä on siis se damage. Ymmärtääkseni tämä on auto. This is the damage you would expect to see on normal melee hit before any other modifiers. Eli tää on se damage auto-atakin yleensäkin. Tämä, tältä väliltä. Nyt kun laitan päälleni Mindbreaker-klassin, jolla on myös melkein kaikki Vichardia, paitsi sitten itse tämä klassi on luck, mutta se ei vaikuta siihen oikeastaan. Se ei vaikuta siihen paljon mitään. Yksi enhancement sinne tai tänne. Nyt näette tämän damage rangin 117-143 ja näette intellektin. Sekin on älyttömän iso, mutta nyt kun hyökkään, katsokaa damagea sitten. 137, noin puolet vähemmän mitä toi Dark Blood Storm King tekee. Ja katsokaa tätä kritiä. Aika pieni. Todella pieni. Mutta älkää tehkö sitä virhettä kuitenkaan, että laitatte tälle klassille sitten Fighter Fullit sen takia, että auto-atakki on pieni. Koska sitten se taas vaikuttaa näihin muihin skilleihin, jotka on magikaaleja. Ja ne huononee huomattavasti. Ja sitten takaisin Dark Blood Storm Kingiin, niin tajusitte varmaan tämän damage-merkityksen. Ja tämä on vähän niin kuin Necromanceri, eli toisin kuitenkaan kuin Necromanceri, se ei ole niin kauhean hyvä farmaamisessa, eli monen hirviön tappamisessa esimerkiksi. Mutta boss-soloamisessa se on ihan hyvä, niin kuin tämäkin klassi. Erona on kuitenkin se, että vaikka Necromancerilla on sellainen, se on sellainen klassi, että siinä pitäisi vähän niin kuin taktikoida ja käyttää tiettyä tehdä tiettyjä kompoja, eli tiettyä tätä skillihyökkäysjärjestystä pitäisi kuitenkin semmoista noudattaa, niin Necromancerissa kuitenkin voi vain sitä yhtä skilliä spämmiä ja vihollinen kuolee. Ja sit sä, todennäköisesti että sä itse kuolet on aika pieni. Eli tässä klassissa täytyy vähän niinku ajatella enemmän kuin tuossa, no Necromancerissakin täytyy ajatella, jos haluaa oikeasti nopeasti tappaa vihollisen. Mutta kuitenkaan tässä klassissa ei ole mitään sellaista negatiivista. Eli että se vaikuttaa suhun itseesi, niin kuin tuossa Necromancerissa on se, että sä esimerkiksi menetät healthia. Esimerkiksi, että sä saat manaa, niin sun täytyy menettää healthia.
Ja sitten se ensimmäinen skilli, se joka summonoi sen petin sulle, niin siitähän menee healthia kans. Se dot tulee suhun itseasiassa. Mutta se taas tuplaa sitten sun damages. Mutta tässä klassissa ei ole sellaista ongelmaa siis sillä lailla, koska tämä on monellakin tavalla pelkästään niin kuin pelaajalle, tälle käyttäjälle niin kuin eduksi. Eli tämä niin kuin kaikki iskut, mitä sä teet, niin ne ei vaikuta suun oikeastaan mitenkään itseäsi. Ensimmäinen isku, no aloittaa autoatakista. Ihan tämmönen perus, pitäisi varmaan olla magikaali. Tämä kuitenkaan ei ole ranged-hyökkäys, kuten näette. Ei hyökkää vihollisen. Ja tuolla vilkkuu tommonen. Ei hyökkää. Mutta sitten seuraava isku. Tämä siis on se isku, kaiken avain. Eli sitten kun jompikumpi näistä on aktivoitu, niin sitten kun sä käytät tätä, niin sitten tapahtuu jotain. Esimerkiksi jos sä käytät tätä ja sen jälkeen, niin tämä siis todellakin kolme, maksimissaan kolme vihollista stunnaa. Ja sitten se laittaa vihollisin Thunderstruckiin, kun se oli. Ja sitten kun sä käytät tätä iskua, niin sä saat manaa takas. Tätä. Mutta jos sä käytät tätä, niin se huonontaa, laskee vihollisten damagea. Ja sitten kun sä käytät tätä, niin sitten se antaa sulle healthia. Nämä molemmat eivät siis voi olla samaan aikaan päällekkäin päällä. Eli se aina korvaa tämän toisen sitten, jos sä käytät tätä toista. Ja sitten tämä taas tekee, tämä on niin kuin, mitä se lukeekin, increase chance to crit and will do additional damage. Eli siis tämä on niin kuin, siis semmonen isku, joka tässä on niin kuin isompi todennäköisyys, että sä teet kritikaali-iskun viholliseen. Se on aika iso. Se todennäköisyys. Eli aika useasti sä siis teet kritikaalin tällä. Ja sitten, jos jompikumpi näistä on päällä samaan aikaan, kun sä käytät tätä, niin se damage on paljon isompi. Huomattavasti. Nyt tässä näytän, kun minä nämä kolme tästä tapan. Eli siis kombo tälle klassille hyvä. Aloitat tästä Thunderclapista. Sen jälkeen menet Stormcalliin. Sen jälkeen, jos sulla on tarpeeksi manaa, jos ei ole, niin teet tämän sitten toisen kerran tai hyökkäät autoatakilla. Niin sen jälkeen teet sitten tämän. Eli tämän jälkeen taas teet tämän, että sä saisit niinku sen menetetyn manan takaisin. Ja jos tarve vaatii, niin sitten sä käyt tätä sen jälkeen. Ja sitten tätä, että sä saat healthia. Mutta aloitetaan nyt. Noin. Eli noin se kävi sitten. Tässä meni jonkin aikaa vähän kuin tää. Mutta ei tästä varmaamista sen enempää. Tässä ei ole mitään ihmeellistä sillä lailla kuitenkaan, että se on vähän tästä tuuria. Vedetään nyt tästä vielä. Kuten, jos olette seurannut tätä mun manaa, niin mä en sitä oikeastaan menetä kauheasti. Eli tämä, sitten tämä, sitten tämä ja sitten taas tämä. Niin se on ihan hyvä, se on ok. Ok sinne kombo. Eli toisin sanoen niin se on nelonen, kakkonen, pitonen ja sitten taas kakkonen. Nyt mä näytän, kun mä sooloon tämän. Mä sooloon tämän sen takia, koska Red Dragon on liian lyhyt. Tai siis se on lyhyt tappelu. Tässä menee noin 3-2 minuuttia multa ainakin, kun mä tapan. Voit ottaa vaikka aikaa. Mä aloitan nyt tämän. Voi vitsi, tuli dotke. Se on huono juttu. Jos tulee dotke, niin se on aika harmillista, varsinkin healthin kohdalla.
on ihan helppoa loppujen lopuksi sen käyttäminen. Se on harmillista sitten, jos toi healing-skilli feilaa, eli tämä tässä, vähän niin kuin healing, niin jos se feilaa, niin sit sä et saa healttia, jos sä käytät tätä. Eli jos toi dotkee, niin sä et saa healttia. Se on harmillista. Eli siinä epäonnistuu sitten joskus bossoolomisessa myös. Tää siis ei ole mikään 100-prosenttinen voitto tällä, mutta aika useasti kyllä on. Jos vaan osaa käyttää oikein. Mulla tää tappelu meni vähän plörinäksi, joko toi dotkes niin useasti. Noin. Se siitä sitten. Siihen meni joku pari-kolme minuuttia uskoisin. Eli tällainen siis on tämä klassi ja suosittelen siis tämän hankkimaan joko ostamalla AC:llä. Tämä todellakin on 2000 AC:n arvoinen. Mutta jos taas haluat siihen kuuluvat nämä varusteet siihen glassiin, eli no oikeastaan kypärän, niin sitä kannattaa ihan repata vaan. Kyllä tää on ihan hyvä klassi. Tää on todella, todella hyvä. Pitkästä aikaa ja julkaisi jonkun hyvän klassin. Tää on kyllä aivan mahtava siis. Ja todellakin suosittelen siis Full Wizardia tälle klassille, niin kuin Design Notesissa sanotaan. Eli et tule katumaan sitä, jos Full Wizard hankit. Eli tällaista tällä kertaa sitten oli. Toivottavasti nautitte. Minä nautin ainakin. Kiitos ja näkemiin taas.